mobile pay application has been downloaded approximately 800,000 times in Finland. Mark, for those who don't know mobile pay yet, how would you describe it briefly? So briefly, it's a mobile wallet. It can do everything your current wallet can do. On top of that, it can also be utilized for sharing money between friends and family. But you can pay in shops, you can pay in web shops, you can pay in apps. It can handle your loyalty program. So a lot of convenience on your phone for the Finnish consumer. Jari, milloin mobile payllä maksaminen tulee mahdolliseksi S-ryhmän kaupoissa ja miten tämä tulee näkymään asiakkaille? Meillä on suunnitelmissa tuoda mobile pay -maksuväline S-ryhmän päivittäistavarakauppoihin ensimmäisessä vaiheessa tämän vuoden syyskuussa. Ja se tarkoittaa kaikkien pankkien asiakkaille ja kaikkien älypuhelinten käyttäjille mahdollisuutta hyvin helppoon ja joustavaan mobiilimaksamiseen meidän kaupoissa ja vielä lisättynä sillä, että samalla hoituu myöskin bonuksen kerryttäminen ja jos maksaa meidän vihreällä kortilla, niin myöskin maksutapa etu. Pekka, miksi S-Pankki ja S-ryhmä ovat valinneet kumppaniksi juuri Mobile Payn? S-Pankin tavoitteena on helpottaa asiakkaan arkea, asiakkaan elämää. Mobiilimaksaminen on seuraava iso trendi maksamisessa, joka on tulossa kovaa vauhtia myös Suomeen. Me ollaan S-Pankissa noin 3 vuotta tutkittu huolellisesti erilaisia mobiilimaksamisen vaihtoehtoja. Ja aina kun on tutkittu, niin ollaan päädytty siihen, että on hyvin vaikeaa löytää sieltä aidosti helppoa ratkaisua meidän asiakkaille. Koska tässä meidän ratkaisussa täytyy pystyä yhdistämään maksaminen, bonustelu, sähköinen kuitti ja sitten se vielä lisäbonus, eli maksutapa etu, jonka meidän asiakkaat saavat. Eli aina kun lähdetään sitä asiakkaan näkökulmasta, niin tämä ei ole ollut mahdollista muuten kuin sitten, että olisimme itse lähteneet rakentamaan tämän tyyppistä palvelua. Nyt kuitenkin meidän pankin toimintatavassa on myös tärkeää se, että me tunnistamme, että kaikkea ei tarvitse eikä kannata tehdä itse. Ja niinpä me olemme nyt löytäneet Mobile Payn, nyt kun se on avattu myös muille pankeille Pohjoismaissa. Olemme löytäneet toisemme ja tehneet huolellista työtä ja varmistuneet siitä, että nyt Mobile Payn kanssa kumppanoitumalla me pystymme aidosti tuomaan sitten suomalaisille meidän asiakkaille aidosti helpon maksamisen, mobiilimaksamisen tavan. Meillä on kuitenkin se 3 miljoonaa pankkiasiakasta S-Pankissa.